Tervetuloa tähän kesän puskariin. Tänään me aloitankin vähän laivoista ja merellä matkustamisesta. Mutta otetaan ensiksi meidän tämä alkulaulu. Tämä on nyt vähän uusi, mutta pikkuhiljaa se aloitetaan. Hei, on hauskaa tavata, siispä tervetuloa. Soittamaan ja tanssimaan. Hei, on hauska tavata. Siispä tervetuloa. Nyt on aika taputtaa. Töömistä ja virkuttaa. Nyt on aika taputtaa. Töömistä ja virkuttaa. Anna laulun kaikua. Leikitäpäs kaikua. Nyt on aika taputtaa. Töömistä ja vilkuttaa. Tänään meillä on täällä aika paljon ystäviä, ihan uusiakin ystäviä, meidän vanhat tutut tehmät ja paljon muita. Siellä on sammakko ja haitakin on ja heppaa ja koira ja kissa ja niin poispäin. Ja sitten on vielä ihmisiä matkustamassa tuossa veneellä. Lauletaanko vaikka, että lapsi kuulee sitten pehmoa? Ja saa se ottaa taas ihan vapaasti. Lapsi kullan, lapsi kullan, kiskaan äsken teitä. Lapsi kullan, lapsi kullan, kiskaan äsken teitä. Aajajajajajajaj, kiskaan äsken teitä. Aajajajajajajaj, kiskaan äsken teitä. Pekko kullan, pekko kullan, kiskaan äsken teitä. Pekko kullan, pekko kullan, kiskaan äsken teitä. Aaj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 
Tässä meillä on meriä, merellä on erilaisia laivoja. On tällaisia pieniä. Tämä voisi olla vaikka joku pikkuinen moottorilaiva. Tämä on putkilaiva, mutta sitä voi myöskin soutaa. Ja tässäkin on tällainen laiva, mikä varmasti voisi olla putkilaiva tai soutalaiva. Ja jos lähdetään vaikka pienelle järvelle, ja voidaan sitä merellekin mennä, kun ei mene kovin kauas, niin voi mennä soutamalla. Ja nyt me voitaisiin ottaa laulu kaksi on paatissa souteja. Mulla on tänään tämmöinen kanne. Tämä kanne onkin teille monille varmaan tuttu soitin ja moni varmasti osaakin soittaa sitä. Ja mennään kaksi on paatissa souteja ja hoitetaan se kerran ja sitten sen jälkeen soutellaan. Pupu on tänään merivan takapäin. Kaksi on paatissa souteja, kaksi on paatissa.
Soutamalla ei välttämättä jaksa mennä kovin kauas, mutta sitten isolla laivalla voi päästä vaikka Tallinnaan tai monet ovat varmaan olleet Harri Hylje tai Ville Viking laivassa ja menneet ihan Tukholmankin saakka. Ja laiva kuljettaa paitsi ihmisiä, niin myöskin kaikennäköisiä tavaroita ja hedelmiä. Ja otetaanpa nyt varmaan kaikille. Laiva, laiva, minnepä laiva menee muille maille omenoita ostamaan, kalinpäitä kauppaamaan, hups, laiva kaatuu. Voi apua, melkein. Puhun piirteä tosi laivassa, mutta ei ihan kokonaan. Sellainen on ollut, mikä on teille kaikille tuttu. Meidän laivassa, siinä on iso reikä pohjassa. Ja se uppoaa, ja se uppoaa, jos se tyhjyy. Huomio, huomio! Täällä puhuu laivaan kapteeni. Tärkeä tiedotus kaikille matkustajille. Laivan pohjasta on löytynyt reikä. Nyt meidän täytyy alkaa pumppaamaan. Ylös, alas, seinäinen, ykköspumppukin nyt käy. Meidän laivassa, siinä on iso reikä pohjassa. Ja se uppoaa, jos se ryhdy pumppaamaan. Ylös, alas, seinäinen, ykköspumppukin nyt käy. Ylös, alas, seinäinen, kakkospumppukin jo käy. Meidän laivassa, siinä on iso reikä pohjassa, ja se uppoaa, jos et ryhdy pumppaamaan. Ylös alas tengenen, kaksi pumppua nyt käy. Ylös alas tengenen, kolmas pumppukin jo käy. Meidän laivassa, siinä on iso reikä pohjassa, ja se uppoaa, jos et ryhdy pumppaamaan. Ylös alas tengenen, kolme pumppua nyt käy. Ylös alas tengenen, neljäs pumppukin jo käy. Meidän laivassa, siinä on iso reikä pohjassa. Mut kun pumpetaan ja reikä paikataan, niin taas päästään seilaamaan. Joskus voi olla sellaisessa tilanteessa, vaikka esimerkiksi maalla kesällä, että ei olekaan mitään leikkilaivoja siellä mukana, niin silloin voi tehdä pahvilaatikosta laivan. Ja täällä pahvilaatikossahan on paljon meidän ystäviä mukana. Muumipeikkokin on päässyt sinne ja monet näistä meidän muskarikavereista, kettuja, siiliä, pupupiirtejä ja niin edelleen. Ja tässä on tämmöinen kiva laivaleikki. Tule mukaan laivaleikkiin, lai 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 laivaleikkiin. Pahvilaatikosta paatti, suuri laiva automaatti. Lalla tila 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 la, laiva laineilla loiskuu. Lalla tila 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 la, kapteeni ohoi. Tämä kertosää. Lalla tila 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 la, laiva laineilla loiskuu. Lalla tila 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 la, kapteeni ohoi. Niin siinä voitte vaikka aina soittaa, voitte tulla mukaan laulamaankin. Ja tämä ei ole vielä teille niin tuttu laulu, niin siinä ainakin pääsitte mukaan. No, sitten siellä laivassa, niin kapteeni ainakin tarvitsee kiikareita. Niitäkään ei tarvitse mennä kaljilla ostaa kaupassa, vaan voi ottaa tämmöisen talouspaperirullat ja sitten niillä kiikaroida taivasta ja merta. Näkyyköhän siellä mustia pilviä tai toisia laivoja oikein lähellä. Tule mukaan laivaleikkiin, lai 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 laivaleikkiin. Kiikarina kaksi rullaa, eväinä on pari pullaa. Laila tila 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 la, laiva laineilla loiskuu. Laila tila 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 la, kapteeni ohoi. No sitten, jos on oikein kova auringonpaiste, niin kapteeni nyt ainakin tarvitsee sitten päähänsä kipparin lakia. Tämä meidän pupupiirtäjä voi olla tänään se kippari. Tule mukaan laivaleikkiin, lai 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 laivaleikkiin. Kipparille päähän lakki, koiran ruuaks herkkunakki. Lalla
tilatilalla, laiva laineilla loiskuu. Lalla tilatilatilalla, kapteeni joi. Kaikki voisi vielä soittaa. Lalla tilatilatilalla, laiva laineilla loiskuu. Lalla tilatilatilalla, kapteeni joi. Sillä tavalla pääsi pahvilaatikkolaivallakin pitkälle. Mutta sitten meillä on täällä tämmöinen aika hienon näköinen laiva, jossa on matkustajia. Siellä on äiti kahden lapsensa kanssa. Ja sitten siellä on isä, jonka sylissä on vielä perheen kolmas lapsi, mikä on vähän isompi ja vanhempi. Ja he lähtevät merelle. Mutta sitten joskus voi tullakin myrskä ja se on vähän pelottavaa. Pum, pum, pum. Keinutan aloilla, aaltojen harjalla, tuiverta tuli ja laine poistuu. Keinutan aloilla, pum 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 pum. Keinutan aloilla, aaltojen harjalla, tuiverta tuli ja laine. Keinutan aloilla, Jeesus on mukana, huolta ei turvassa olla saamme. Keinutan aloilla, keinutan aloilla, Jeesus on mukana, huolta ei turvassa olla saamme. Keinutan aloilla. Saadaan olla turvassa, kun Jeesus on meidän mukana, merellä ja maalla. Ja nyt lopuksi tulee sitten vielä siunausmusiikki, ja siinäkin on vähän semmoista merellistä tunnelmaa.